tarinoita takametsästä. No ei nyt ihan, mutta aika läheltä. Minua niin pierrettää, kun minä söin kananmunia. Justiinsa! Hei, onks mun tukka hyvin? Sinappia ja ketsuppia niin vois pistää. Sinä olet erityin ilkimys minua kohtaan. Ymmärrän jo, sinun paikkasi on nyrkin ja hellan välissä. Niin, mutta kun minun tukkani aina niin huonosti. Ja kerros minulle yksi asia, kuinka minä kerron kaveleille minun mustassa silmässä. Miksi nakkipaketissa on 8? Älä häiritse minua, kun minä yritän keskittyä. Minä etsin minun kenkäpäkkausta täältä takakontista. Kato mitä minä tein, tämä on ihan sinun syytä. Makkarat jakoon. Hei naapuri Jorma, se siellä on, moi. Minä haluan viinaa. Se on ihana! Mitäs minä sanoin? Hei muuja, aista vittu sitten, hei neiti. Annat mulle pikkuisen viinarahaa. Anna mulle viinarahaa. Hätä ei tunne lakia. Mitä oikein tapahtuu? Se selviää ensi kerralla. Jos ensi kertaa tulee, vink vink. Kauhutarinnoitte takametsästä. Rar, minä olen tyypillinen juoppo. Anna vähän viinaa. Ihan kun minä kuolisin, tuo juoppo tulee ja syö minut. Anna mulle viinarahaa. Hätä ei tunne lakia. Näpi tirti, ota minut mielumies syliin. Onks sun makkaraa taskussa? Minun tukkani. Tää on ihan paskaleffa. Tämä on aivan järkyttävä sonda-elokuva. Et ole ainakaan vielä maksanut minulle. Enkä maksa. Headshot. Headshot. Mennään hakemaan vähän karamellia tuolta jääkaapista. Kauhutarinoita takametsistä. Jos siellä on pieniä lapsia, niin muista ruokkia lapsia lääkkeelle. Kivi. Minä olen kiltti kännikala, antakaa mulle vaan viinaa. Avovi, ei lava, alavi, älävä. Kuka siellä oven takana on? Täällä on Elvis. Sillä ihanan pehmeä tukka. Noin, meillä täällä naapurissa on juhlatunnelmat. Haluatko tulla vähän mukaan? Kyllä minä haluan. Haluatko päällä makkaraa? Mä sain täyden käden. Kattokaa, mä sain täyden käden. Ottaaks vähän pottuu? Saatteks te tehdä näin? Hei moi, mitäs tykkäät mun uudesta lätistä? Kauhutarinnoita takametsästä. Ei nyt ihan, mutta aika läheltä. Tjoru. Ja tippu viinaa. Saatana hullu, ei tarvi grillaa mua. Muistakaa sitten kiittää mua. Ei ikinä! Ai, tommonen nilkki tunkeutuu mun kotiin ja puukottaa mua. Vois laittaa pikkusen vaseliini mun takaa, mut nyt on niin helvetin kipeä. Ai saatana. Mitä se täällä on? Etkö sinä tuon? Oi Jeesus! Tjoru! Voi. Kauhutarinoita takametsästä. No ei nyt ihan, mutta aika läheltä. Voisit sinäkin auttaa minua, kun sinä vierasta oikein tuijotat? Eikö sinulla ole yhtään aivokapasiteettia? Mutta kyllä sinä tiedät, että sinun tukkasi on aivan sotkuinen. Helppo se sinun on sanoa. Mutta sinä söit minun nakkini, niin sen takia minun tukkani on aivan
sotkoinen. Kyllä sinä tiedät, että minullakin on tunteet. Oska. Paskantaminen on kiellettyä julkisella paikalla. Tiesitkö sinä sen? Mihin se katosi? Aika hienoa! Jännitykset sen vaan tiivistyy. Miten tämä voi jatkua? Aha, se loppukin. No ei voi mitään. Kauhutarinoita takametsästä. Ei, kuka toi on? Mitäs ne pojat leikkii siellä pyssyllä? Ammu se! Koti meni! Uudelleen! No voi vittu sun kanssas! Jatkohan on oikein! Koti meni! Jatkohan on ihan perseestä revitty! Okei, pojat, mennäänkin sieltä jääkaapista vähän karamellia. Minäkin haluan vetää makeista suihin. YouTube-kanavassa ei ole mitään vikaa. Siinäkö se oli? Kyllä.